No niin, moikka kaikille. Tervetuloa tähän Mindfulness ja herääminen podcastin kolmanteen jaksoon. Me ollaan täällä tänään Tiinan Vanhalan kanssa ja mun nimi on Helena Nymark. Moi vaan kaikille. Terve minunkin puolesta. Tämä on tosiaan meidän kolmas jakso, jota me nauhoitetaan. Ja ekassa jaksossa Tiina haastatteli Amrita Babaa, tämän meidän Master Mindfulness-menetelmän kehittäjää, ja te kävitte vähän läpi, että mihin tarpeeseen Master Mindfulness on kehitetty, ja juttelitte vähän heräämiskokemuksesta ja jatkoheräämisistä. Ja viime jaksossa mä pääsin vähän enemmän puheenvuoroon kertomaan siitä, että miten elämä on muuttunut harjoittamisen ja heräämisen ja heräämiskokemusten myötä. Ja tänään oli ajatuksissa, että Tiina pääsee kertomaan enemmän omista kokemuksistaan, miltä mielenharjoittaminen on, tai mitä mielenharjoittaminen on tullut mukanaan ja miten elämä on muuttunut. Eli tiukkaa settiä taas selkeällä suomen kielellä toivottavasti. Mm. Eli koska sä oot aloittanut, Tiina, mielenharjoittamisen ja mikä sai sut lähtemään mielenharjoittamisen polulle? No joo, mulla se alkoi äm, siitä on ehkä semmoinen 10 vuotta. Ja mie mun mielenharjoittamisen polku lähti siitä, kun äm, mulla oli semmoinen jonkinnäköinen tietoisuus jo siitä, että mulla ei ollut tai minä koko ajan hain semmoista tyytyväisenä olemista tai onnellisuuden tunnetta. En minä sitä silloin vielä tiedostanut sitä pyrkimystä niin syvästi, mutta mulla oli siis ihan jatkuvasti semmoinen toive, että haluan olla onnellinen. Ja mulla oli siinä aika rankka jakso elämässä, että oli työstressiä ja opiskelut siihen päälle ja meidän yrityksestä oli just lähtenyt yksi työntekijä ja ne työt kaatui minun niskaan ja oli tosi stressaavaa se duuni ja siihen vielä ne ammattikorkea-opiskelut päälle. Ja sitten mulla tuli niitä semmoisia niin sanottuja huonoja hetkiä aika usein. Eli saatoin siis työpäivän jälkeen itkeä tai sitten ihan kotona itkeä, mutta mulla ei oikeastaan ollut syytä sille, että miksi mulla oli silleen niin huono olo. Totta kai väsymyksestä ja näin, mutta siellä pinnan alla oli joku syvempi niin kuin tarve johonkin, miksi minä en ole onnellinen. Ja siihen kysymykseen me lähdin etsin vastauksia. Ja Eckhart Tolle on ensimmäinen kirja, mikä sen kirjan nimi on? Läsnäolon Läsnä. voima. Joo. Ja se oli siis ensimmäinen kirja, mikä vähän herätteli siihen, että minä aloin pikkasen ymmärtää sitä, että hetkinen, että kuka se kärsijä on, että me jatkuvasti koitin, niin kuin siekin viime jaksoissa sanoit, että etsi jotain tyydytystä ja se oli nimenomaan, pitäisikö vaihtaa asunto, pitäisikö lopettaa työt, onko tämä nyt oikea tämä opiskelupolku, palkitsin itteni uusilla vaatteilla, ravintolakokemuksilla, bilettämisellä ja mietin, että onko puolisossa vikaa, että koko ajan semmoinen kuohunta, että jossain on jotain vikaa, kun minä en ole tyytyväinen. Ja se oli ensimmäinen se Eckhart Tollen kirja, joka antoi sen ensimmäisen pienen herätyksen siihen, että hetkinen, että minä sain semmoisen oivalluksen silloin, että kuka se kärsijä on. Minä en vielä sitä ymmärtänyt, että täysin, mutta siinä kävi se ensimmäinen oivallus, että ehkä se on oikeasti vain ajatus, joka kärsii. Ja siitä mulla lähti se prosessi. Okei, eli sä pääsit tavallaan niin kuin
ulkoisista olosuhteista niin sen verran paljon pidemmälle, että sä niin kuin huomasit, että ehkä se oli niin kuin mielessä jossain se, niin kuin, se kokemus, että se ei oikeasti ollut vaan, että tavallaan ulkoisissa olosuhteissa olisi ollut jotain vikaa. Joo, koska se oli varmaan kestänyt jo niin, sanotaan, että koko elämäni se oli jo ollut sitä, että mä olin jatkuvasti vaihtanut jotain, minkä mä ajattelin olevan vikana. Että joko se oli niin kuin parisuhde, asunto, harrastus ja tavallaan, niin kuin, että hei, että nyt alkaa uusi elämä, kun muutetaan uuteen asuntoon. Ja siellä varmaan saat kiinni, Mm, että se on se pelastus ja sitten me on onnellinen, kun niin me aloin havahtua tähän mun käyttäytymiskaavaan ehkä siinä niin kuin ensimmäisen kerran. okei. Okay. Ja mitä sen jälkeen tapahtui sitten, kun sä luit sen Eckhart Tollen kirjan ja sä sait vähän jatko-oivallusta siitä, että se olikin ehkä mielessä se kärsimys. Joo, no sitten sieltä jäi se herääminen termi niin kuin mieleen ja en ollut siitä aiheesta niin kuin aikaisemmin lukenut ja sitten aloin vähän niin kuin tutkia sitä, että mitä se herääminen on. Ja sitten löytyi tämä Amrita Papa, eli meidän meditaatio-opettaja, jolla oli tämmöinen menetelmä, että herään minä harhasta. Ja minä jollain tavalla jo ymmärsin, mihin minä olen lähtemässä siinä kohtaa. Ja pidin itseäni jo aika heränneenä, koska mulla oli se pieni oivallus, mutta eihän se ollut vielä oikeasti herääminen. Ja sitten lähdettiin tekemään papan kanssa sitä heräämisohjausta samalla tavalla kuin sulla, eli sähköpostitse. Joo, Ja mullakin kesti 3 päivää se jumppa, kunnes sitten niin kun se mörkö täällä, niin mä en enää löytänyt sitä niin kun pään sisältä. joo. Tuliko sulla tavallaan, oliko se, jos sä kuvailet sitä niin kuin oivallusta tai sitä prosessia, minkä sä kävit läpi siinä heräämisohjauksessa, niin jos sä No, kerrot siitä vähän. joo, se äm, vaikeinta siinä prosessissa oli se, että minä kyseenalaistin tietyllä tavalla sen, että jos minä, jos minä ei ole täällä, niin missä se sitten on, että häviääkö mun persoonallisuus, että miten minä voin hävitä, niin me jumppasin sitä aika, niin kuin, tai oikeastaan se oli se niin kuin ydin siinä, että mitä mulle tapahtuu, jos se minä harha purkaantuu, että mikä se minä on, että Mm, eihän se voi kadota. Mutta sitten se papa on tietysti todella hyvällä niin kuin ohjaamisella ja kysymyksillä niin kuin minä aloin hahmottaa sitä, että eihän se niin kuin aito minuus häviä, jos se niin kuin harhainen mekanismi sieltä purkaantuu. Ja minä luulen, että kun siinä kaksiosaisessa ohjeessa, millä tätä harhaa puretaan, niin siinähän on se minätön avaratila ja sitten on se minäpohjainen tiukempi tila, mitä verrataan toisiinsa, että ähm, nyt kun on tietysti hirveän paljon tehnyt meditaatioharjoitusta sen heräämisen jälkeen, niin tavallaan se olisi jopa vielä ehkä ollut helpompaa, jos mulla olisi ollut vähän meditaatiotausta siinä, että mä olisin ymmärtänyt, mitä se niin kuin rento mieli on vastaan sitten se tiukka mieli, missä me todennäköisesti olin aika pitkään elämässäni jo ollut. Että mulla ei ollut hirveästi kokemusta siitä niin kuin oikeasti hyvästä olosta. okei, okay. Niin kuin, totta kai siis se on kaikilla läsnä niin kuin lomalla tai kävelyretkillä tai whatever, mutta eihän meistä ollut ikinä tunnistanut. Aivan. Kuinka kauan aikaa siitä sun heräämisestä on, kun se Mm. oivallus tuli? Se oli 2017. 17. No niin, eli 8 vuotta Niin, sitten suunnilleen. noin 8 vuotta sitten, joo. Joo.
Jatkoit sä harjoittamista heti sit sen jälkeen vai Joo, miten? kyllä. Joo, Se oli sellainen niin kuin, totta kai hirveän iso juttu, että muutos oli todella hienovarainen, että mun piti niin kuin, tavallaan palata siihen niin kuin aika monta kertaa, että onkohan me nyt herännyt ja onkohan me nyt herännyt ja näin, mutta siis se muutos oli kuitenkin iso, koska sitten sitä syvintä, niin kuin mulle se on semmoinen mielensä pahoittaja ja kriitikko, niin se ei niin kuin enää istunut niin vahvasti tuolla pään sisällä, mutta se oli se sysäys kyllä mielenharjoittamiseen sitten, että halusi niin kuin syventää sitä niin kuin rauhallista mielen luonnon niin kuin normaalia tilaa, koska sitten tavallaan oli sen jo tunnistanut siinä vaiheessa. aivan. Miten mistä sä, niin kun, jos sä niin kun yrität sanottaa jotain tai miettiä jotain kokemuksia, osaatko sä, niin kun, huomasitko sä jostain, niin kun, että sulla oli tapahtunut muutosta sen heräämisen jälkeen? No joo, kyllä huomasin, että mm, siis ihan pienet asiat, että joku niin kuin, juttu ei enää herättänyt niin suuria tunnereaktioita tai ärsytystä. Ja mullahan on, siis me on ollut todella niin kuin, mielensä pahoittaja ja kriittinen ja arvosteleva ja niin kuin, ennen kaikkea niin kuin itseäni kohtaan, mutta myös niin kuin, muita kohtaan ja minun tavallani tehdään asiat. Niin että on aika paljon sitä semmoista möykkyä ollut ja myöskin niin kuin traumaa siinä, niin sitten tietysti aika helposti alkaa huomaamaan sen, että hetkinen, että miksi ton sanominen ei enää tunnu miltään, tai että se oli niin kuin aikamoista ihmettelyä. Eli semmoinen reaktiivisuus jollain tasolla tippui pois. Joo, ja sitten niin kuin semmoisia niin kuin oivalluksia, että hetkinen, että minä huomioin tämän asian näin ja toi ei huomioinutkaan tätä näin ja se teki eri tavalla kuin minä, mutta ei se haittaa, että se tavallaan niin kuin annoin niin kuin tilaa myös niin kuin muiden tavalle tehdä asioita tai reagoida asioihin, että se oli tosi mielenkiintoista aluksi ihan äärettömän helpottava, kun alkoi tunnistaa niitä, että se oikeasti että jotain on muuttunut. Joo, ja siis just tuommoiset niinku pienet ärsytykset on sama, minkä mä huomasin silloin, että sitä niinku vanhat, jotenkin sä huomaat, että sieltä sitä niinku halusi ehkä reagoida jollain tietyllä tapaa, mutta sit se, niinku, että siellä oli niinku joku mekanismi vielä siellä niinku semmoinen, mutta sitten sä huomaat, että enhän mä oikeasti halua reagoida, että ei sillä ole mitään pohjaa enää. Et, Just se. Mm. joo, se oli aika jännää. Ja miten sitten sä lähit, niin kuin me vähän jo sivuttiin, mutta sä lähit harjoittamaan sitten heräämiskokemuksen jälkeen. Oliko se sulle niin kuin ihan itsestään selvää, että sä jatkat niin kuin eteenpäin, vai tuntuuko susta, että ei, että oliko sulla semmoisia, että tässä on jo, että mä on niin kuin, saavutin loppumaalin jo. Ei ollut, en todellakaan ollut saavuttanut loppumaalia, että mulle oli ihan itsestään selvää, että me jatkan, koska se harjoitus niin paljon helpotti, että se on ollut kyllä mulle sellainen niin kuin, kyllä oma valinta niin kuin stressin helpottamiseen ja elämän helpottamiseen. Ja ää, jatkoin sitten mielenharjoittamista tosiaan aika silleen säännöllisesti. En alussa tehnyt harjoituksia joka päivä, mutta kuitenkin säännöllisesti ja mulla oli sille onnea, että kun olin tähän Amrita Papaan tutustunut, niin sitten hänen niin kuin harjoittajayhteisössä oli sellainen viikoittainen paikallistunti, jossa sitten aina kävin tekemässä pidemmän meditaation kerran viikossa ja sitten lyhyempiä meditaatioita sitten itsenäisesti. Ja siinä sitten, jos palataan siihen, että miten se arki muuttui, niin siinä sitten hiljalleen
alkoi tulla sellaisia, niin kuin, jos puhutaan sitä läsnäolosta, niin sellaisia niin kuin ihmetyksen aiheita, että hetkinen, että miten tämä puisto näyttää näin kauniilta ja miten nämä värit on näin rikkaita ja niin kuin sellaisia elämyksiä ihan siellä niin kuin Helsingin keskustassa, että miten minä olen nähnyt tuota aikaisemmin ja minä aloin kiinnittää niin kuin pienimpiä ja pienempiin yksityiskohtiin ihan työmatkalla niin kuin huomion. Että aikaisemmin sitä oli varmaan kulkenut ihan laput silmillä ja mitä pitää seuraavaksi tehdä ja ja nyt se niin kuin aukesi se maailma. Ja sitten alkoi kuulla linnunlaulun ja kaikki ne värit siinä elämässä, niin kuin totta kai siis ne kokemukset syveni ja syveni ja syveni, mitä enemmän sitä mieltä niin kuin harjoitti. Puhuuko sä tuossa tavallaan niin kuin näistä jatkoheräämisistä No ja siinä joo, mukaan niin, tulemasta? että jos halutaan antaa sille prosessille se nimi, että jatkoheräämiset, niin sitähän se on, että se syvenee, syvenee, syvenee se kokemus, mutta se niin kuin tietynlainen läsnäolo, kyllähän minä olin sitä varmasti aika ajoin joskus kokenut aikaisemminkin, mutta en tiedä, onko me koskaan sitä niin tunnistanut, että jos miettii vaikka jotain lasketteluakin, niin sehän oli aikaisemmin sellaista, että hissillä ylös ja rinnettä alas ja hissillä ylös ja rinnettä alas. Ja sitten kun se olit siellä ylhäällä, niin se jo mietit, että minkälainen jono siellä alhaalla on. Että, koska sitten minä muistan, että vuosia myöhemmin, kun olin aloittanut sen mielenharjoittamisen, niin me oikeasti laskettelin. Ja se oli ihan mahtavaa, että niin kuin mun ajatus oli siinä hetkessä ja niin kuin oleminen. Okei, aika mahtavaa. Joo, Joo, ja miten siis mä muistan itse, kun sä sanoit, että tuli vaan mulla mieleen tuossa niinku semmoinen niinku, tavallaan, mä muistan yhden ainoan kokemuksen ennen tätä heräämistä, missä mulla oli semmoinen, niinku, että tuntui, että kaikki oli oikeasti hyvin. Ja me oltiin matkalla mun ylioppilaslakkiaisista, siis koulun, missä me oltiin saatu ylioppilaslakit ja päätöstodistukset. Ja mä istuin autossa ja vähän ennen kuin me päästiin kotiin, niin siinä on liikenneympyrä. Ja sitten mä katoin ulos ja totesin, että mulla on kaikki hyvin nyt. Ja sitten jotenkin se niin kuin maailma aukesi. Ja sitten mä olin, joo, semmoinen, niin kuin, ja se on niin kuin ainoa kerta, jonka mä tiedän, että se on ollut semmoinen niin kuin ihan perustavan luonteinen, niin kuin semmoinen niin syvä tyytyväisyys, että siitä ei niin kuin oikeasti puuttunut mikään. Ja mä en niin kuin silloin ymmärtänyt, että mikä se on se kokemus, vaan että se on oikeasti se niin kuin tavallaan täys läsnäolo siinä hetkessä. Just se, mistä sä tossakin puhuit, mutta tuli mieleen, kun sä sen niin jotenkin hyvin kuvailit tuossa. Että, niin. Mulla joo, oli, mulla oli ensimmäinen kokemus, siis me ei metrossa kuin raitiovaunussa. okei, okay. Niin kuin, se oli aika pian sen heräämiskokemuksen jälkeen, niin tota, me istuin siinä raitiovaunussa ja sitten yhtäkkiä tuli se täydellinen läsnäolo. Ja siis me olin aivan niin kuin, siis niin ihmeissäni, että me istuin siinä ratikassa ja olin täydellisesti läsnä. Me tunsin niin kuin kaiken, että ne raitiovaunun niin kuin seinät ja kato ja sen tärinä ja ihmiset. Ja siis sitä on hirveän vaikea kuvailla, mutta niin kuin, se oli semmoinen hetken, kunnes sitten taas tavallaan se, niin kuin, miksi sitä sanotaan, arkikuorma Suodattimet, siihen päälle. suodattimet ja laput tulee Niin, päälle. niin suodattimet, joo. Että Joo. niin kuin, todella semmoinen arkinen tilanne, mutta että me kävin siinä semmoisessa niin kuin, samassa, mitä sinä äsken kuvailit, semmoisessa niin kuin, täydellisessä hyvän olon tilassa ja täydellisesti Joo. läsnä. Niin, mutta sä ymmärsit silloin, mitä tapahtui tavallaan, niin kuin, Me että se ymmärsin oli, siis, joo, se oli mielenkiintoista, että me ymmärsin, että tämä on se, niin kuin, että nyt tämä on se niin kuin, läsnäolon kokemus tai joo, mielen luonnollinen tila. Ja sitten se hävisi.
Että Onko sulla tullut vastaavia kokemuksia sen jälkeen? on, joo. Ja aivan niin kuin mahtavia kyllä kokemuksia on ollut ja ne on sitten niin kuin syventynyt ja pidentynyt ne kokemukset. Joo. Ja onko jotenkin musta tuntuu oikeastaan vähän, että kokemus on sanana väärä, koska se on ehkä enemmän sitä itsensä palaamista. Kokemus Kyllä, on semmoinen niin kuin ohimenevä. Että ehkä tavallaan me ei niin kuin tuoda mitään, tavallaan kokemuksen voit kokea semmoisena tavallaan, että me mennään jonnekin niin kuin ulkopuoliseen, mutta se, että me tavallaan palataan siihen, joka jo meissä olemassa olevaan, tarkennuksena oikeastaan siihen. Mutta sä oot yrittäjä, mm. sulla on kiireinen arki. Miten oot sä huomannut siinä jotain, niin kun, miten sulla, niin kun, miten sä koet sun arjen ja stressin sietokyky ja muu semmoinen, niin miten se puoli on? Mitä sillä puolella on tapahtunut? Joo, siis ihan niin kuin järjettömiä muutoksia on tapahtunut, että minä on tosi niin kuin herkkä, että mulla on siis tavallaan, että tuoksut maailmat ja äänimaailmat ja kaikki on aika niin kuin, tai niin kuin isoja, että on silleen niin kuin herkkä aistimaan, niin sitten kun on tehnyt töitä kuitenkin semmoisessa ympäristössä, missä on paljon ihmisiä ja paljon hälinää ja meteliä, ääntä ja kaikkea, niin se on ollut kyllä tosi kuormittavaa aikaisemmin. Ja niin kuin koko ajan niin kuin vitsi kun tuo ääni ja vitsi kun tuo ääni ja niin kuin jatkuvasti niin kuin ärsyttänyt ne jutut ja sitten yrittänyt niin kuin keksiä ratkaisuja ja näin, että miten niin kuin voitaisiin vaimentaa ja pienentää ja hiljentää. Ja mutta sitten myöhemmin ne on ääniä, että minä niin kuin en reagoi niihin enää henkilökohtaisesti. Totta kai ne voi olla kovia ääniä, mutta kaikki tehtävä on jo tehty, että eihän sille mitään voi ihmisistä lähteä ääntä. Niin ne ei ole niin kuin henkilökohtaisia hyökkäyksiä tai Niin, loukkauksia sua kohtaan. juuri näin. Ja myöskin sitten asiakaspalvelutyössä, niin se on jotenkin tosi semmoista rentoa ja semmoista niin kuin, ne päivät vaan niin kuin omalla painollaan menee eteenpäin. Ja tuli sieltä mitä tahansa, niin kaikesta selvittää, että semmoinen niin kuin, kyllä paineensietokyky ja stressinsietokyky on aivan eri. Että enkä mie niin kuin, mureihin niitä iltaisin tai vatvo öisin, että sehän oli ihan niin kuin, tyypillistä itselle, että sitä aikaisemmin niin kuin, murehti niitä työasioita iltaisin ja oli vaikea saada unta, mutta mielenharjoittamisessa on ollut varmasti sekin hyöty, että totta kai siis niin kuin suurimpana se, että se ei niin kuin kohdistu enää siihen mielensä pahoittajan se vaikka kritiikki, mutta myöskin se, että pystytään sammuttamaan niitä ajatuskeloja, koska nehän on sellaisia opittuja niin kuin ajatusmalleja myös, mitä se voi tavallaan katkoa sitten, että hei, et en lähde enää tuohon ajatukseen. Tai niin kuin, että nyt en pysty tekemään tälle asialle mitään, niin turha sitä on vatvo, että tavallaan niin kuin pystyy vähän niin kuin päättämään, että ei ole niin ajatusten virran vietävissä. Toi oli, nyt kun sä puhuit ajatusten virrasta, niin miten sä koet sun tavallaan ajatukset ja sen niin kuin tajunnan virran? Onko sillä puolella tapahtunut jotain? No, tota, siis ajatuksia on edelleen ja välillä niitä on tosi paljon ja välillä niitä on vähemmän ja välillä niin kuin ei juuri lainkaan tai että ne on tosi niin kuin kaukana, mutta ehkä se suurin muutos on se, että siellä ei enää ole niitä semmoisia, niin kuin, jotka henkilökohtaisesti tai joita minä ottaisin henkilökohtaisesti niitä ajatuksia, että minä en tavallaan usko niihin enää samalla tavalla.
Että niin kuin tietyllä tavalla semmoinen unelmointi, fantasioiminen tai sitten vaihtoehtoisesti semmoiset niin kuin hirveät katastrofin pelot tai muut, niin ne on menettänyt sitä otetta, että onhan semmoinen niin kuin suunnittelu ja haaveilu nyt ihan normaalia, että siellä niin kuin tavallaan haluat jotain ja teet siitä niin kuin mielikuvamatkan, että toi on se maali, mutta se ei ole enää niin hallitsevassa roolissa, että koska kyllähän me muistan, että me olin jatkuvasti sitten kun, Mm. sitten kun on toi ja sitten kun on toi ja sitten kun on toi ja tavallaan me elin siellä sitten kun maailmassa, mikä ei ole todellista. Niin, ja sitä ei, jos, mä muistan itse kanssa sen, että sitä mietti, että jos oli niin kuin jutellut jonkun kanssa, niin no vitsi, että olisi pitänyt sanoa niin ja näin ja noin, ja miten se nyt sanoi tolleen noin, ja eli niin kuin joko menneisyydessä tai just sitten, että no mutta, että mitä jos jotain tapahtuu, että teki niin kuin semmoisia niin kuin mielen senaarioita, että jossa sä olit jossain kaukana tulevaisuudessa, tavallaan semmoista niin kuin murehtimista, ajassa taaksepäin ja ajassa eteenpäin. Et sitä oli niin kuin hirveän huonosti oikeasti tavallaan tässä hetkessä ja nyt. Et se oli semmoista niin kuin ajatusten niin kuin hillitsemätöntä sinkoilemista oikeastaan semmoisten niin kuin oman vaikutusvallan niin kuin, tai täysin niin kuin sen ulkopiirissä oleviin asioihin. Et se ei Mm. ollut sitä niin kuin, ja se oli tässä, meillä oli joku perjantai-päivä, oli niin kuin, tuli ihan hirveästi kaikenlaista töissä ja kotona oli kaikenlaista. Ja sitten mä vaan totesin, että maailma ei, niin kuin, että oikeasti, että mä en pystynyt, tossakin tuli vielä yksi lisäjuttu, ja ei, niin kuin, että ei maailma nyt valmistu siinä, että mä en pysty tohon juttuun millään tapaa vaikuttamaan, että otetaan se ensi viikolla sitten. Ja sitten se oli tavallaan, niin kuin, että okei, että se odottaa ensi viikkoa. Että se, niin kuin, se tavallaan kitkaa sen ympäristön ja niiden niin kuin tapahtumien välillä, niin tuntuu, että se on niin kuin huomattavan, tai se tavallaan häipyy ja hälvenee, että se Mm. ei ole niin kuin jotenkin raskasta se arki, koska sitä Niin. kitkaa on niin paljon vähemmän. Kyllä, kyllä. Ja sitten jos on niin kuin tosi kuormittava hetki menossa, niin se tavallaan, niin kuin, mulla ainakin tulee se luonnollinen reaktio, että hei, että nyt on niin kuin kova levy täynnä ja tavallaan, että miten me lähden tätä pilkkoa, että mitkä asiat hoidetaan ensi viikolla, ensi kuussa, eikä silleen, että sä oot niinku ihan silleen, että nämä pitäisi hoitaa, nämä pitäisi hoitaa, nämä pitäisi hoitaa, nämä pitäisi hoitaa, että se ei ole semmoista niinku katastrofista enää Mm, sekoilua, vaan niinku pystyy jäsentelemään. kyllä. No miten sä oot nyt sitten 8 vuotta harjoittanut mieltä, ja voi oikeastaan sanoa niin kuin ihan säännöllisesti ja silleen niin kuin tavoitteellisesti. Kyllä, Ja, joo. joo. Ja mitäs tästä eteenpäin? Mitä sulla on? Miltä sun harjoitus näyttää tällä hetkellä? Ja mitä sä puhuit siitä samaistumisesta ja sä vähän sivusit traumoja ja muuta, niin Joo, no siis tietysti harjoittaessa se tiedostaminen lisääntyy, eli siis alat nähdä omat ajatusmallit ja omat käyttäytymiskaavat, ja sehän on se avain siihen muutokseen, että hei, että mulla on vielä tämmöinen juttu, ja mulla on vielä tämmöinen juttu, että nehän sitten, niitähän ei tarvi kaikkia niin kuin tietoisesti purkaa, koska nehän lähtee purkkaantumaan, kun mieli selkennee. Niin kuin nämä hämmennyksen hetket, hetkinen, että minä en enää reagoikaan näin. Sehän on tapahtunut silloin vähän niin kuin automaattisesti, mutta sitten siellä voi olla semmoisia, mitä tiedostaa, että hei, mulla on vielä tämä niin kuin mörkö, niin sitten tavallaan niin kuin tietää, että harjoitusta täytyy jatkaa niin kauan, kun on siellä jotain semmoista niin kuin hyvinkin ehkä hienovaraisella tasolla jotain, mitä se nyt sitten voisi olla, itsekkyyttä tai
tai jotain niin kuin johonkin pohjautuvaa käyttäytymistä. Mm. Että tässä on niin kuin hyvinä opettajina kyllä siis parisuhde myöskin, että siellähän on yleensä se peili, joka triggeröi, niin että tavallaan, että mitkä asiat niin kuin vielä nostaa jonkinnäköisen tunnekuohun vai että nostaako enää ollenkaan. Mm. Eli sä meinaat, että harjoittaminen ei niin kuin, ole pelkästään semmoista muodollista mielen harjoittamista, vaan että se on niin kuin, läsnä arjessa kanssa ja Niin, no omien niin, reaktioiden tavallaan havainnoimisessa. joo, no ehkä se just siirtyy sinne arkeen sillä tavalla, että sit siellähän se työ käydään, että niin kuin mihin, tai mitä juttuja on vielä jäljellä, mitkä pitäisi työstää. Ja tässä mennään varmasti enemmän nyt jo siihen trauman niin kuin parantamiseen, että jos on joku kipeä kohta, sisäinen lapsi siellä, millä on vielä haavoja, Mm. mutta että sehän on hirveän tärkeää, että oppii tunnistaa ne, että se ei ole semmoista sokeaa niin kuin vihaa tai raivoa. Ja niitä samojen tavallaan kaavojen toistamista. Niin, että aina se sama riita ja niin kuin viimeksi puhuttiin tosi hyvin siitä, että se ympyrä niin kuin tavallaan muuttuu ja sitten jossain vaiheessa se on parantunut se, että jos traumoista puhutaan tai ihan samalla tavalla sitten käyttäytymiskaava, että jos on joku ajatus, että itsellä on siis hyvinkin voimakas tällainen varmistelu, eli siis, että onhan niin kuin kahvinkeittimet pois päältä ja ovet lukossa ja ikkunat kiinni ja tämmöinen niin kuin varmasti traumaan perustuva turvallisuushakuisuus, niin että senkin on ihan täysin nyt tiedostanut ja sitten kun se joskus niin kuin tulee päälle, niin sitä niin kuin, että okei, että siellä olet nyt taas tässä loopissa, että mie koen sen niin, että niin kauan kuin siellä jotain on jäljellä, niin se aina välillä sitten nostaa päätään. Mutta jos vertaa siihen aikaisempaan kokemukseen, että kun se ei ollut vielä tiedossa itselle, niin sehän oli ihan niin kuin sokeaa tai ihan uneen omasta käyttäytymistä, että enhän me ollut siitä lainkaan niin kuin kärryillä, että mitä me teen. Mie vaan toistin niitä kaavoja, niin Eli se oli enemmän niin kuin pakonomasta toimintaa silloin. kyllä, josta me en oikeasti tiedostanut sitä. Joo. No miten, onko sulla ollut vaikeita jaksoja sitten harjoittamisen aikana? Joo, on ollut vaikeita jaksoja, että yleensä se nimenomaan se selkeä jakso ja vähän haastavampi jakso vaihtelee, niin kuin viimeksi puhuttiin, ja välillä on ollut tosi pitkään selkeitä ja sitten on tullut taas vähän haastavampia jaksoja ja minä olen kyseenalaistanut harjoituksen alkupuolella sitä, että onko me lainkaan herännyt, että, koska siis sehän on ensimmäinen askel, että se tavallaan mielensä pahoittaja sieltä hyppää ratista pois, mutta sitten kun on ne kaikki ehdollistumat, mitä sä oot tehnyt koko läpi elämän, niin eihän se ajatuskaava sieltä hetkessä häviä. Et sehän on sitä tiedostamista sitten, niin sitten kun ne on niinku hyppinyt sieltä tavallaan tullut tietoisuuteen, ne alitajunnasta on kuplinut uutta materiaalia, niin sitten sitä tavallaan on semmoisessa suossa välillä, että mistä tätä taas tulee ja mikä tämä juttu taas on, että eikö kaiken pitänyt olla jo hyvin. Onko ne ollut niinku samoja teemoja ja juttuja, joiden kanssa sä oot sitten painiskellut, vai Joo, onko ne ollut kyllä. ihan erilaisia? Ö, No hyvin pitkälle voi kyllä niputtaa tiettyihin niin kuin kategorioihin ne, että jonkinnäköistä semmoista niin kuin samaa teemaa kaikki. Varmasti meillä kaikilla on ne omat juurisyyt tietyllä tavalla, Mm. että mikä aihe niin kuin eniten sitten kehenkin.
Niinpä. Mutta tuntuuko, että sä olisit, että tavallaan se, niin kun sen aiheen jotenkin teema vähän muuttuu, että se ei ole kuitenkaan ihan, sä et niin kun, tavallaan käsittele sitä samaa asiaa, vaan se on niin kun sen asian vähän eri aspekteja tai vinkkeleitä. Kyllä se on niin kuin eri, koska siitä on aina kuoritunut jotakin pois, ja minä niin kuin itse koen sen niin, että mun tiedostamisen taso on lisääntynyt, että me löydän sieltä vielä pienen sävyn, ja sitten se niin kuin häviää, ja sitten sieltä löytyy vielä jotain todella hienovarasta, että me on niin kuin jonkinnäköinen vinoutuma siinä ajatuksessa, että siinä on joku ihan pieni filtteri vielä edessä, että ei näe täysin selkeästi, mutta se, jos se on aikaisemmin ollut semmoinen tämmöinen niin oikein kiinteä filtteri, niin sehän sitten sieltä niin kuin alkaa haurastua ja sitten siinä on enää semmoinen pieni sumu edessä. Joo. Ja tämä filtteri, mistä sä puhut, niin ne on niinku tämmöiset minäpohjaiset samaistumiset ja reaktiomallit ja semmoinen niin kuin tavallaan, joka estää sen selkeän suoran kokemuksen. Joo, että Eikö siellä se voi ole? olla niin kuin jotain niin kuin kehollisia reaktioita vielä, mitkä tunnistaa, tai sitten niin kuin joku tämmöinen, että jos tulee jotain niin kuin kritiikkiä, niin semmoinen, niin kuin, että meinaa lähteä niin kuin sille puolustuslinjalle, mutta sitten palaakin, että eihän mun tarvikaan, ja otan tämän vastaan, ja kaikki on hyvin, niin kuin, että Sä puhut nyt sun niin kuin tämänhetkisestä mielenmaisemasta, vai puhuuko sä aikaisemmin no jo? ihan aikaisemmistakin, että tavallaan toi niin kuin, äm, pr- niin kuin, tavallaan samoja juttuja siinä on koko ajan käyty läpi, mutta se vaan niin kuin se tiedostamisen taso on lisääntynyt, niin sieltä löytää vielä niitä uusia tai hienovaraisempia tasoja. Mm. Että esimerkkinä siis ihan tämmöinen karkea, että jos on vaikka ollut suutuspäissään, niin on saattanut paiskata jonkun valon kiinni tai oven kiinni, niin sitten se tavallaan niin kuin ei ole enää niin suuri se reaktio. Ja sitten jossain vaiheessa me tajusin, että enpäs teekään ja enpäs laitakaan. Ja sitten se vaan niin häviäsi, että ei mun enää tarvi. Ja sitten mä oon jo unohtanut koko jutun, että mä oon ikinä edes tehnyt niin. Että sama asia, mutta se karkeasta hienovaraisen ja sitten se häviää. No, miltä elämä tuntuu siinä kohtaa, kun sulla on niin kuin tommonen tavallaan, siis sitä ei voi enää sanoa oivallukseksi, vaan sä oot siinä vaiheessa jo niin kuin tavallaan sisäistänyt sen, että tai tavallaan työstänyt sen reaktiomallin läpi ja sen Mm. niin kuin tavallaan ne ehdollistuneet ja ehdollistumat sieltä mielestä, niin minkälainen se tavallaan kokemusmaailma on, jos, se niin kuin, jos sanotaan, että onko se ollut vaikka riitatilanne tai jotain muuta, niin No se ei enää tartu samalla lailla. niin, se ei tartu ja sitä pystyy olemaan tosi avoin sille niin kuin toisen reaktiolle, eikä tavallaan niin kuin heti lähde sitä niin kuin sammuttaa tai niin kuin omaa päsmäröimä omalla niin kuin itsellä, että antaa tilaa toisen reaktiolle ja on siinä niin kuin läsnä itse. Ja yleensähän se on, siis sitähän se tarkoittaa, että riidat on vähentynyt ihan älyttömästi tai jopa loppunut kokonaan, että ei tarvitse niin kuin vääntää ja koko ajan, niin kuin, että ne ekot ottaa koko ajan vastakkain tai sitten ne sisäiset lapset siellä itkee sitä omaa haavansa ja siitä tulee ne riidat, että on se kyllä siis ihmissuhteita helpottanut ihan älyttömästi ja sitä, että mun ei tarvitse niin kuin pahoittaa mieltäni enää siitä toisen reaktiosta ja saatikka sit sitä omasta, mitä on sitten, miksi minun piti mennä sanomaan noin, että ei tarvitse niin tuommoisia asioita enää käydä läpi ja ihan sama asia työpaikoilla tai ystäväpiirissä, että sieltä niin kuin pystyt seisomaan oman niin kuin mielipiteen takana ja
olemaan niin kuin ihan yhtä avoin sille toisen mielipiteelle, että kyllähän se helpottaa niin kuin ihmissuhteita. Eli ymmärsinkö mä oikein, että sä tavallaan sanot, että sen lisäksi, että sä oot läsnä tavallaan ulkoisissa olosuhteissa, niin sä oot myös läsnä itsellesi ja sä oot niin kuin tavallaan aito itsellesi kanssa. Joo, ja se on ollut semmoinen niin kuin iso asia, se omien tunteiden tunteminen, että siihen oikeasti niin kuin täytyy ottaa aikaa. Eli siis jos mulle tulee joku sellainen niin kuin kipeä tunne, niin sitten sitä täytyy oikeasti mennä vaikka istua siihen meditaatiotyynylle ja tuntea se tunne. Tältä minusta tuntuu tä- ja näin versus, että siellä niin kuin lähdet heti tekemään jotakin tai avaat sen Netflixin tai sometat tai turrutat sen jollain tavalla. Että kyllä me on niin kuin niissä haastavina hetkinä niin myöskin kokenut, että ihan vaan, että lähtee lenkille, niin sekin on sitten auttanut. Että toki siis se on ollut niin kuin vaihtoehto sille, että haluanko me nyt niin kuin istua sen tunteen kanssa ja ehkä taas niin kuin itkeä tosi paljon vai lähdenkö me nyt lenkille ja selvitä mun päätä. Että siinä on niin kuin ollut ne omat vaihtoehdot. Mutta se, että sä oot lähettänyt lenkille, niin se ei ole ollut niinku tavallaan sillä, että sä niinku sivuutat sen, vaan sä saat, onko se ollut enemmän semmoinen, että sä saat vähän niinku sitä ajatusta työstettyä siinä samalla Ja kuitenkin? kyllä me koen, että se on niin kuin ollut kuitenkin jollain tasolla vielä sivuuttamista, Okei, okay. Joo. mutta että se tavallaan niin kuin raikastaa sen Mm. kokemuksen silleen, että sen näkee selvemmin, niin sitten sen kanssa on ehkä helpompi istua sen jälkeen. Joo. No, mitä ohjeita sä antaisit meidän kuuntelijoille, jos niillä on haastavia hetkiä? Otetaan tämmöinen muutamia vinkkejä vielä tähän loppuun, jos on haastavia hetkiä, niin mitä ohjeita sä antaisit heille, miten niiden kanssa No kannattaisi tehdä? niin, no ensinnäkin tietysti se, että tunnistaa sen, että sulla on haastava hetki, että minä en itse niitä aikaisemmin välttämättä tunnistanut, että se turruttaminen oli niin kuin, tavallaan reaktio, mihin minä tartuin heti, että oli se sitten leffa pyörimään ja mahdollisimman paljon karkkia vatsa täyteen, tai sitten se oli joku, että hei, nyt lähdetään niin kuin bailaamaan tai whatever, niin neuvosin, että jos tunnistaa sen, että on vaikka tosi surullinen tai mitä ikinä, niin istuu sen niin kuin tunteen kanssa. Se on mun niin kuin tärkein neuvo. No niin, hyvä. Tuli oikeastaan mieleen, että me voitaisiin ottaa ehkä ihan ja jutella jossain toisessa jaksossa, Mm, just kerätä vähän vinkkejä kanssa siihen. Semmoinen vinkkivitosjakso mm. Ja johonkin kyllä me kohtaan. sanon, että kyllä sitä niin kuin monilta semmoisilta väännöiltä ja parisuuden riidoilta olisi vältytty, että jos olisi vaan ottanut semmoisen aikalisän siihen ja Mm. mennyt niin kuin vähän selvittelee omia ajatuksia. Niinpä. Eli tavallaan vähän lähtenyt haastamaan sitä reaktiivisuutta. Niin, kyllä. Eikä vaan niin kuin puita roihun. Kyllä. Yes. Mutta me ollaan nyt tässä jo jonkun aikaa juteltu ja saatu, kiitos Tiina, ihan kiva kuva sun harjoittamisen polusta ja kiitos hyvästä vinkistä kanssa. Ja ei muuta kuin kiitos kaikille kuuntelijoille. Jatkoa Kiitos. seuraa. Nähdään taas. Nähdään taas. Moikka. Moikka!